Noniin, äkkiä nyt. Vapise, Ian Thorpe. Mestareitten uimari. Mestareitten mestari. Esteban London Hogelbangen. Taas on pahan näköistä. Se on Keski-Suomen kovin äijä. Kaikki muut sanoo sitä hulluksi, mutta mun mielestä se on satana sama asia. Noniin. 200 metriä. Vedä selkää sitten kans. Selkää. Torpe! Selkää. Oi, self! Ja tulee voittoon! Ai! Laita katasi, jää voi pettää, tuu pois nyt, tuu pois. Joo, Noniin. ei riitä. Joo, kato. Meillä koko kylmää on siinä. Noniin, kyllä se tuu pois nyt. Joo. Ei tässä tuu jo pois. Hui! Lapsuomenäänen, kertokaa, kui saatana, na. Vittu tää katkee, kato, menee taas liian pitkä.